iltaa. Hyvää iltaa. Poliisi etsii vankilasta karannutta Rosvo Koplaa. Koplaa johtaa Kovis Kalle. Kallen tuntomerkkejä ovat parta ja luonteen kovuus. Heikkoutena hänellä ovat kauniit naiset. Apureina Kalla toimivat Tuhti Tapsa ja Pönttö Pauli. Tapsan tunnistaa ruoan hajusta. Hänen heikkoutenaan ovat donitsit. Paulin taas tunnistaa mielenkiinnon herättävästä päähineestä. Hänen heikkoutenaan ovat päässä laskut. Poliisi kehottaa kaikkia katsojia olemaan varuillaan ja ilmoittamaan kaikista havainnoista alla näkyvään numeroon. Hyvää illan jatkoa. Hyvää illan jatkoa.